Tiesitkö, että se jätkä Beverly Hills 90210 on räppäänyt? Koska mä en tiennyt. Ei tiennyt kyllä meikö. Jep. Rap pages. Ja mä olisin liittänyt yhden biitin tekemisen, mutta tää ei oo ihan samanlainen, koska tää on eri biitti. Älä tuomitse mua. Jengi käyttää YouTubea. Se on vittu hyvä. Siihen on myös tietää semmonen pieni vinkki. Sä voit klikkaa tota... Sä vaan otat jonkun Superfly loopin. Yeah. Sä huomaat, kun huudella päät nyökkää. Tällä ottaa ihan siitä simppeleimmästä kohdasta. Wow. Mitä tapahtuu? Mä en niin kyllä säälyä. Sitten sä pistät sen kaiken sun taiteen sä laitat tänne. Mutta koska sun MPC on rikki, tää on tosi lähellä sitä mun viime videoa. Ihan sama. Mä teen kontenttia YouTubeen vittu. Mut sä saatat joskus huomata, että sä oot loopannut. Vähän niinkö... Vähän huonosta kohdasta. Niin sä et ota siitä 1, 2, 3, 4. Sä et ota ykkösestä, vaan sä otat kakkoselta. Kakkoselta. Eli näin. Anna mä näytän. YKKone, joo. Wow. Se on helppo. Tee tota niin kauan, kunnes sun kämppistä tai tyttöystävä rupeaa vituuttaa ihan vittuusti. Sit sä otat kuulokkeet. Teet sen loppuun kuulokkeet päässä. Se on vaan kohteliasta. Ja muista laittaa sun siellä... Teet sä sitä pientä flavoria aina. Sä haluat, esimerkiksi jos sä teet kurkkuvoileipiä, niin niihin kannattaa laittaa kurkun päälle suolaa. Ootko testannut suohan? Se parantaa sitä ihan vittuusti. Propsit lädee, se näytti sen meikälle. Onks parempi kuin suolakurkut? No se on tyyli, jos sulla ei ole suolakurkkua, niin laitat suolaa kurkulle. Niin, se on aika. Nerolta. Vittu, jäi Pauli Walnuts over here. Lait kompuran päälle. Se tekee kaikista tasaista. Sit laitat kasettisoittimen läpi. Se jeesaa myös ihan vittuusti. Siitä tulee semmonen... Oho. Siitä tulee semmonen pieni suhina. Ei tommonen suhina, mutta siis semmonen pieni tietysti. Mut nyt se kuuluu kuitenkin. Niin, nyt se kuuluu. Nyt te tiedätte mikä suhina on. Se on vähän niinku tuo ääni, mikä kuulee. Joku ääni kysyy multa, että hei, tee semmoset, miten kirjoitetaan riimää. Mä voin näyttää senkin. Miten tää tehdään? Kirjoitat sun riimit. Sit jos se on dope, niin otat sen niin talteen. Jos se on noppane, niin kumitat sen. Ja sit toivottavasti sulla on enemmän dopea kuin noppasia. Se dope-noppaisuussuhde pitää olla silleen aika vittuun tikissä. Mikä se olisi äijän mielestä joku 75-25? Ehkä. Suurin piirtein. Ja sit sulla pitää olla kaikki kirjoitukseen. On tietenkin hyvä olla yleensäkin, vaikka joku yksi nappo. Ei tarvitse, se voi olla alkoholito, se voi olla ihan mitä vaan. Mut kumminkin silleen teet itelles vaan vittuun smoothie-olotila. Sit alat kuuntelee sun loopia, tai yleensä vaan tiedät sä kuin toisen loopia. En mä kuule mun omia biittejä hirveen kauan. Ja yksi juttu, mikä sulla pitää olla, hyvä penkki, missä on hyvä tämmönen penkki. Ei saa. Mitä? Ei, mä varikkoan mun penkki. Siis läppä oli se, että siis hommaat siihen niinku tyynyn. Tiedät sä, että sä oot yli 30 ja... Come on. Sä haluut olla silleen, ehkä olisi siis nojaa, siis selkänojaa olisi myös aika läski, mutta ei vittu, tää meni oikeesti rikki. Ja sit sulla pitää olla niinkö yleensäkin tää, sulla on semmonen hyvä studio vibe, hyvä studio feng shui, tiedätkö, että sulla on kaikkea ympärillä, mistä sä tykkäät. Sulla on esimerkiksi silmitön raivo, tuplat, you know. Ei sitä koskaan tiedä, milloin tarvii. Suomi-versio. Ehkä sun kaveri ei puhu englantia. Mutta jos se puhuu... Hidden with the original. Tää on, tiiä, sä
Itse sä voit miettiä mielestä, että jos tästä tulee vittuun semmonen, tiedät sä, jos tästä tulee menestys, niin sit sä voit jo vähän fiilistellä. Oh, paparazzi. Oh, hei, mä oon vaan ihminen, hei, come on. Come on. I just make beautiful music, vittu. Mut joo, sit kyllä sä tiedät. Sit se on aika pitkälti siinä. Joo, olisiko se siinä? Jolleks? Kamera vaihtuu.